Julialla on sininen vihko. Julialla on sininen vihko. Julialla on lusikka. Julialla on lusikka. Ronilla on silmälasit. Ronilla on silmälasit. Julialla on lasi. Julialla on lasi. Julialla on lasi. Samulla on omena. Samulla on omena. Samulla on nenäliina. Samulla on nenäliina. Ronilla on musta reppu. Ronilla on musta reppu. Ronilla on haarukka ja veitsi. Ronilla on haarukka ja veitsi. Julialla on vihreä reppu. Julialla on vihreä reppu. Ronilla on kello. Ronilla on kello. Samulla on jalkapallo. Samulla on jalkapallo. Julialla on puhelin. Julialla on puhelin. Samulla on harmaa reppu. Samulla on harmaa reppu. Ronilla on kitara. Ronilla on kitara. Samulla on sininen kirja. Samulla on sininen kirja.